Niiskuneiti, yritä nyt ymmärtää. Minä olen mies, eikä minua saa kahlita. Minä tarvitsen seikkailuja ja vaaroja ja vastoinkäymisiä ollakseni onnellinen. Siksi minun täytyy lähteä. Joku soittaa huuliharppua! Hei. Minusta tuntuu, etten ymmärrä naisia. Nuuska Muikkunen! Olen iloinen, että ymmärrät minua. Voi. Minä olen vapaa! Muumipeikko. Tarkoitatko, että et rakasta minua enää? No en ihan sitäkään. Muumipeikko ja Niiskuneiti näyttävät olevan riidoissa. Sinä onnellinen asut yksin. No muuta pois kotoa. Minäkö? Hän ei osaa nukkua öisin, vaan heittelehti rauhattomana patjallaan. Tiedä mitä olit tekemässä, minäkin valvoin. Olit Nuuska Muikkusen kanssa. Mitä oikein vihjaat? Mitähän mieltään Niiskuneiti on? En anna sinulle ikinä anteeksi, jos sekaannut asiaan. Ei voi olla koskaan täysin vapaa, jos ihailee liikaa jotakuta. Minä olisin tahtonut tulla mukaasi. Tiedän, mutta minun pitää lähteä yksin. Minä tulinkin vain sanomaan hyvästit. Hyvästi sitten. Hän huokaili rannalla poissa olevana eikä kiinnittänyt mitään huomiota ympäristöönsä. Kultaseni, sinä vilustut, tässä on ruoka. Annan sydämeni sinun hoiviisi. Oi, olen niin onnellinen. Muumipeikko on mennyt kihloihin. Hän aikoo mennä naimisiin. Sehän on vallan mainio uutinen. Huokailu on ensimmäinen merkki onnettomasta rakkaudesta. Nuoret sydämet kurottautuvat kaivaten toisiaan kohti. Pelokkaan innon vallassa nuori lemmensairas riipii päivän kattarasta terälehden toisensa perään ja arvuuttelee, saako hän vasta rakkautta. Rakastaa, ei rakasta, rakastaa. Ovat olevinaan kuin mies ja vaimo. Minun ei ole pakko palata Muumilaaksoon, voi mennä muuallekin. Oi, mutta sitten Muumipeikko tulee surulliseksi. Et ole kuullut uutisia. Mitä uutisia? Nuuska Muikkunen! Meidän avioliittomme on pelkkää leikkiä. Olen lopen kyllästynyt avioliittoleikkiin. Minä aion lähteä huomenna lyhyelle vaellukselle. Tahtoisitko sinä tulla mukaan? Mamma, minne Muumipekka sanoi lähtevänsä? Yksinäisille vuorille, vain huviretkelle. Hän salaa jotain. Teeskenteleviä kanoja. Joo niin, tapa kerran vuodessa. Kehtaatkin! Älä heittäydy tunteelliseksi. Tahdon olla sinun kanssasi päivin öin. Voisinpa heittäytyä vahvoille käsivarsillesi ja unohtaa kaiken. Rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua eniten koko Muumilaaksossa.
Rakastan. Mitä tämä merkitsee? Anteeksi, että joudut kestämään tämän. Muumipeikko, Nuuska Muikkunen. Niiskuneiti! Niiskuneiti odottaa! Sinä kai sitten aiot jäädä poikamieheksi vai mitä? Minun rakas muumipeikkoni, minä en anna sinua kenellekään. Sinä jäät siis tänne. Niin. Sinä valehtelit minulle. Onko muumipeikko, tai siis oletko sinä, onko sinä perää, että sinä olet rakastunut muumipeikkaan?